Paavalin kirjeestä galatalaisille 2. luvusta, jakeet 15 ja 16. Me olemme luonnostamme juutalaisia, emmekä pakana syntisiä. Mutta koska tiedämme, ettei ihminen tule vanhurskaaksi lain teoista, vaan uskon kautta Jeesukseen Kristukseen, niin olemme mekin uskoneet Kristukseen Jeesukseen tullaksemme vanhurskaiksi uskosta Kristukseen, eikä lain teoista, koska ei mikään liha tule vanhurskaaksi lain teoista. Paavalin kirje galatalaisille voidaan tiivistää 2 käsitteeseen. Ne ovat laki ja evankeliumi. Ne liittyvät siihen Raamatun opetukseen, joka käsittelee ihmisen pelastumista. Vanhurskas on perinteisesti määritelty Jumalalle kelpaavaksi. Paavali kirjoitti, me olemme luonnostamme juutalaisia, emmekä pakana syntisiä. Pelastus ei kuitenkaan riipu kansallisuudestasi. Mikäli olet syntynyt uudesti, niin sinä olet Jumalan lapsi. Asemasi on muuttunut. Sinusta on tullut vanhurskas ja pyhä. Et ole enää orja, vaan vapaa. Meillä ei ole muuta keinoa tulla vanhurskaiksi kuin usko Jeesukseen Kristukseen. Tätä Paavali korostaa. Se on hänen kirjeensä ydinteema. Vanhurskauttaminen lepää Jeesuksen Kristuksen varassa. Häneen perustuu armo ja syntien anteeksi saaminen. Jumala antoi meille oman poikansa, joka lunasti meidät vapauteen. Lain kautta meille näytetään, että mitä synti on. Evankeliumin kautta meille on lahjoitettu armo ja vapaus. Emme tule vanhurskaaksi lain teoista, vaan uskon kautta Jeesukseen Kristukseen. Jeesus on mittaamattoman arvokas aarre. Usko on Jumalan lupausten omistamista. Pelastavan uskon ainoa oikea kohde on ristiinnaulittu Jeesus. Kertomus ei kuitenkaan päättynyt ristille. Synnin valta murrettiin Golgatan keskimmäisellä ristillä jo lähes 2000 vuotta sitten. Voitto synnistä saavutettiin siellä. Mikäli olet saanut kokea ristin, niin olet päässyt osalliseksi vapaudesta. Yhteys Jeesuksen ristin kuolemaan on voitto synnistä. Mutta kuolemansa ja hautaamisensa jälkeen Jeesus nousi kuolleista 3. päivänä. Kuolema on voitettu valta. Jeesus teki sen. Hänet otettiin ylös taivaaseen monien nähdessä sen omin silmin. Puhuttaessa pelastuksen ehdosta kaikki kiteytyy yhteen sanaan. Se on usko. Jumala on tehnyt osuutensa lähettämällä oman poikansa, joka kuoli meidän puolestamme ja sovitti meidät. Ihmisen osaksi jää uskoa. Jos Jeesusta ei olisi lähetetty, niin meillä ei olisi mitään mihin uskoa. Koska yhteys ihmisen ja Jumalan välillä katkesi syntiinlankeemuksessa, niin Jumalasta tuli ihmisille luokse pääsemätön eli transcendentti. Mutta Jumala päätti ilmoittaa itsensä pojassaan. Jeesus on Jumalan ilmoitus. Hän on Jumalan sana. Opiskellessasi Raamattua avoimin sydämin ja mielin opit tuntemaan Jumalan pojan Jeesuksen. Anna Pyhän Hengen pukea sinut Jeesukseen Kristukseen. Ensin on kuitenkin riisuuduttava pois ylpeydestä ja omavanhurskaudesta. Synnin tunto on armon tunnon looginen edellytys. Jaakob on kirjoittanut, pankaa pois kaikki saastaisuus ja kaikkinainen pahuus
ja ottakaa hiljaisuudella vastaan sana, joka on teihin istutettu, joka voi teidän sielunne pelastaa. Jaakob 1:21. Meidän on hyväksyttävä koko Raamattu, eikä vain osia siitä. Jumalan sana ei jätä meitä toimettomiksi. Siksi myös Jaakob jatkaa, olkaa sanan tekijöitä, eikä vain sen kuulijoita, pettäen itsenne. Jaakob 1:22. Kaikilla meillä on jokin lahja. Se voi olla luonnollinen tai hengellinen, mutta se on tarkoitettu käyttöön. Meidän tulee kääntyä Herran puoleen, palvellen häntä ja rukoillen häntä. Sillä ei ihmisen poikakaan tullut palveltavaksi, vaan palvelemaan ja antamaan henkensä lunnaiksi monen edestä. Markus 10:4-5 evankeliumista. Elämä tulee koettelemaan uskollisuutesi. Et välttämättä saa sitä, mitä haluaisit. Joudut pettymään. En kaavaile sinulle helppoa elämää uskoontulon jälkeen. Päinvastoin. Sinulla tulee olla se asenne, että olet valmis kärsimään Jeesuksen vuoksi. Me emme saa luopua Kristuksesta, tuli mitä tuli. Emme saa taipua kuoleman tai kidutuksenkaan edessä. Edessämme avautuu taivas. Maailma, tuo eksyttäjä, nousee meitä vastaan. Älä luovuta, vaan kestä vielä vähän. Mikäli et luovu Herrasta, niin pääset ikuiseen osallisuuteen hänen kirkkaudestaan. Taivaassa saamme iloita. Se on ikuisen ilon ja lohdutuksen paikka. Sillä minä päätän, että tämän nykyisen ajan kärsimykset eivät ole verrattavat siihen kirkkauteen, joka on ilmestyvä meihin. Roomalaiskirje 8:18. Paavali jatkaa, kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat, niiden, jotka hänen aivoituksensa mukaan ovat kutsutut. Roomalaiskirje 8:28. Meillä on suuret lupaukset avoimina Kristuksessa. Niitä ovat vapaus, ilo ja rauha. Ne ovat Jeesuksen opetuslapsen hengellisiä etuoikeuksia. Kun jatkamme uskomista, niin pääsemme perille taivaan kotiin. Seuratessamme Jeesusta tämän pimeän maailman halki eteemme tulee vaikeuksia. Emme saa lannistua niiden vuoksi. Meillä tulisi olla suurempi hätä hukkuvien sielujen tähden. Uskoessasi Jeesukseen pelastat vain oman sielusi, mutta entä ne kaikki muut? Jumalan tuomio tulee jumalattomille hänen armonsa ajan päättyessä. Monet huojuvat kahden vaiheilla, uskoako vai ei. Jotkut ajattelevat ensin nauttivansa tämän maailman herkuista ja vasta sen jälkeen tekevänsä ratkaisun. Joillekin oma maine on tärkeämpää kuin Jumalaan tutustuminen. Meillä ei kuitenkaan ole loputtomasti aikaa. Jos jäät epävarmuuteen Kristuksen suhteen, niin olet vaarassa joutua helvettiin. Taivas on kaiken vaivan arvoinen. Se on ihana paikka. Pyhän hengen läsnäolo, jota jo nyt saamme kokea, ohjaa meitä Jeesuksen Kristuksen tuntemiseen sekä hänen vanhurskauteensa ja armoonsa. Paavali kirjoitti Jumalan vanhurskaudesta, jota myös hän itse oli saanut kokea. Elä uskosi todeksi ja ota vastaan Jumalan armo. Se tekee sinut vanhurskaaksi ja pyhäksi. Mennään eteenpäin Galatalaiskirjeestä luvusta 2, jakeet 17 ja 18. Mutta jos meidät itsemmekin pyrkiessämme vanhurskautumaan Kristuksessa on havaittu syntisiksi, onko sitten Kristus synnin palvelija? Pois se,
Sillä jos minä uudestaan rakennan sen, minkä olen hajottanut maahan, osoitan minä olevani lain rikkoja. Paavali tiesi, mistä puhua. Hän opetti syntiin ja vanhurskauteen liittyen. Jos tavoittelet vanhurskautumista Kristuksessa, niin sinulla on elämässäsi hyvä, Jumalan mielen mukainen tavoite. Vaikka meidät tuhannesti havaittaisiin syntisiksi, niin se ei koskaan voi tehdä Kristuksesta syntistä tai synnin palvelijaa. Uskon elämä ei ole pelkkää rukouskokousta ja Jumalan palvelusta, vaan siihen sisältyy paljon muutakin. Katsokaa Jeesukseen. Hän kulki siellä, missä ihmiset olivat. Hän ei liikkunut pelkästään kotinsa ja synagogan välillä, vaan hän liikkui jalan ympäri Israelia. Hän pysyi moraaliltaan täydellisenä, vaikka hän kohtasi paljon syntisiä. Kuka oli kasvattanut Jeesuksesta sellaisen? Tiedän, että Jeesus sai juutalaisen kasvatuksen. Hän osallistui juutalaisten juhliin. Tämän lisäksi hän kävi synagoga Jumalan palveluksissa sekä eli pyhää elämää Mooseksen lain mukaan. Jos olisikin yksi Mooseksen lain käsky tai kielto, jota Jeesus ei olisi täyttänyt, niin hän olisi meidän kaltaisemme syntinen. Jeesus oli kuitenkin ainoa täydellinen ihminen. Hän oli täysin puhdas ja synnitön. Hänestä ei voida löytää syntiä. Juuri sen tähden hän kelpasi siksi uhriksi, joka hänestä tuli Golgatalla. Vaikka hän tavallaan oli osallinen juutalaisesta yhteisöstä, niin tahdon korostaa sitä, että hän kasvoi täysin omalta pohjaltaan. Hänellä ei ollut hengellisiä isiä tai äitejä, vaan hänen isänsä oli Jumala itse. Jeesuksen elämän keskipiste oli Jumala. Aika ajoin hän vetäytyi yksinäisyyteen siitä syystä, että sai rukoilla isäänsä. Hän kasvoi Herran edessä niin kuin Vesa, niin kuin juuri kuivasta maasta. Jesaja 5:3 ja 2. Jeesuksen koko elämä perustui ja tähtäsi Jumalaan ja täyttyi Jumalassa, Isässä. Jeesus on Jumalan ilmoitus, Jumalan sana. Paavali ohjaa meitä kirjeessään galatalaisille siihen vanhurskauteen, joka perustuu Jeesuksen Kristuksen tuntemiseen. Jeesuksen ylösnousemus on voitto kuolemasta. Tämän selvemmin en voi sitä sanoa. Sanon sen silti yhä uudestaan ja uudestaan siihen luottaen koko sydämestäni. Jeesus nousi kuolleista 3. päivänä Isän Jumalan herättämänä. Vielä tänäkin päivänä mennessäsi Jerusalemiin ja puutarhahautaan löydät sen seinään kirjoitettuna usealla eri kielellä. Älkää te peljätkö, sillä minä tiedän teidän etsivän Jeesusta, joka oli ristiin naulittu. Ei hän ole täällä, sillä hän on noussut ylös, niin kuin hän sanoi. Matteus 2:8, 5 ja 6 evankeliumista. Olen käynyt Jeesuksen haudassa. Se oli häämatkamme kohokohta. Se oli kokemus, joka jäi mieleen. Se toi Jeesuksen lähelle. Isä Jumala herätti Jeesuksen kuolleista 3. päivänä. Tämän uskomalla olet ottanut vastaan koko kristillisen uskon perustavimman totuuden. Tässä on kyseessä aivan ainutlaatuinen tilaisuus. Ota Jeesus vastaan, käänny hänen puoleensa, anna elämäsi Jeesukselle, seuraa häntä. Uskottuasi Jumalaan Jeesuksen kautta sinusta on tullut kristitty. Syntisi on annettu anteeksi, ne on pyyhitty pois, olivat ne millaisia tahansa. Älä enää tee syntiä, tee parannus, käänny Jumalan puoleen, hän antaa sinulle voimaa. Tule puhtaaksi Jeesuksen nimessä ja veressä, hylkää syntisi,
käännä selkäsi maailmalle, elä Jumalalle ja hänen kunniakseen. Taivas on sinulle avoinna Kristuksessa. Ei ole muuta tietä Jumalan luokse kuin Jeesus Kristus. Evankeliumin sanoma on hyvin yksinkertainen. Oi Herra, avaa ihmisten sydämet ottamaan se vastaan. Älköön mikään inhimillinen viisaus tulko sille esteeksi. Kun kerran olet tullut uskoon, niin muista, mitä Paavali kirjoitti Galatian uskoville. Jos minä uudestaan rakennan sen, minkä olen hajottanut maahan, osoitan minä olevani lain rikkoja. Usko Jeesukseen ei suinkaan ole ristiriidassa Mooseksen lain kanssa. Se ei johda meitä laittomuuteen. Rikollisuus ja lain rikkominen ei ole koskaan ollut Jumalan tahto ja tarkoitus. Evankeliumi ei ole lakia vastaan. Suurin osa Mooseksen laista ei kosketa meitä pakanuudesta uskoviksi tulleita. Näin asia ei ole 10 käskyn kanssa. Noita Jumalan lain käskysanoja kutsutaan moraalilaiksi. Toisaalla Paavali, pakanoiden apostoli, muistuttaa, ei ympärileikkaus ole mitään, eikä ympärileikkaamattomuus ole mitään, vaan Jumalan käskyjen pitäminen. 1. Korintolaiskirje 7 ja 19. Mihin siis pyhät kirjoitukset ohjaavat meitä pakanuudesta uskoviksi tulleita? Paavali kiteyttää Mooseksen lain merkityksen uudesta liitosta osallisille. Älkää olko kenellekään mitään velkaa, muuta kuin että toisianne rakastatte, sillä joka toistansa rakastaa, se on lain täyttänyt. Sillä nämä, älä tee huorin, älä tapa, älä varasta, älä himoitse ja mikä muu käsky tahansa, ne sisältyvät kaikki tähän sanaan, rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Rakkaus ei tee lähimmäiselle mitään pahaa. Sen tähden on rakkaus lain täyttämys. Roomalaiskirje 13, 8-10. Rakkautesi määrä kertoo hengellisyytesi ja uskosi laadun. Oma mielipiteesi ei paljon paina tässä asiassa. Toisten ihmisten käsitys sinusta merkitsee enemmän kuin se. Todellinen rakkaus on ikuista. Se on lähtöisin Jumalasta ja se on annettu meille Pyhän Hengen kautta. Mutta jos Jumalan rakkaus ei välity kauttasi, niin on syytä arvioida uskosi laatua. Elätkö pelkästään itsellesi? Meillä tulisi olla Jumalan rakkauden välittäminen kirkkaana periaatteena ja käytäntönä. Kumpa Jumala vain murtaisi sen kylmän rakkaudettomuuden, joka meissä niin usein vallitsee. Kumpa hän sulattaisi sydämemme jään Pyhän Hengen tulella. Oi, että Jumalan rakkaus palaisi roihuna meissä ja polttaisi sydämemme tukoukset avoimiksi niin, että elävän veden virrat saisivat virrata kauttamme. Ja mennään eteenpäin Galatalaiskirjeestä 2. luvusta, jakeet 19 ja 20. Sillä minä olen lain kautta kuollut pois laista eläkseni Jumalalle. Minä olen Kristuksen kanssa ristiin naulittu ja minä elän, en enää minä, vaan Kristus elää minussa. Ja minkä nyt elän lihassa, sen minä elän Jumalan pojan uskossa, hänen, joka on rakastanut minua ja antanut itsensä minun edestäni. Paavali puhuu osallisuudesta evankeliumiin. Hän on lain kautta kuollut pois laista. Jeesus syntyi lain alle ja ainoana koskaan eläneenä täytti sen. Saamme vapauden lain alaisuudesta Jeesuksen Kristuksen kautta. Juuri osallisuus Jeesukseen Kristukseen ristin kuolemaan tuo meille vapauden laista. En ole lain alla,
Minä olen Kristuksen kanssa ristiin naulittu. Paavali paljastaa syvällisen totuuden. Olemme osallisia Jeesuksen kuolemaan uskon kautta. Meille tarjotaan siinä vapaus synnistä. Risti on Jumalan antama vastaus syntiongelmaan. Jeesus kuoli puolestamme Golgatalla. Siihen perustuu armo. Meidän täytyy tulla ristiin naulituiksi Jeesuksen kanssa. Vanha lihallinen luontomme on kuollut, kun otamme ristin. Osallisuus siihen on hyvin keskeinen voittoisan hengellisen elämän periaate. Se on voima, joka vapauttaa synnistä. Paavali ei tässä jaksossa opeta niinkään uskon tekoihin, vaan uskon perusteisiin liittyen. Jakso käsittelee ristin teologiaa, mikä on hänen kirjeensä galatalaisille keskeinen aihe. Usko on yhteyttä Jeesukseen ja hänen ristin kuolemaansa, jonka kautta saamme vapauden synnistä. Kun rukoilemme, että äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, Matteus 6:13, niin se on valvovaa asennetta, joka tekee uskon vaelluksesta vaivattoman ja menestyvän. Ilman ristiä meillä ei olisi oikeaa Jumalasuhdetta. Ilman ristiä emme olisi armon, vaan lain alla. Ilman ristiä ei ole elävää uskoa, vaan kuollutta uskontoa. Meillä on pääsy Isän Jumalan läsnäoloon Jeesuksen uhrikuoleman ansiosta. Velkamme on maksettu, syntimme on sovitettu, meidät on lunastettu, meistä on tullut vanhurskaita Jumalan armosta. Hän on valinnut meidät armoonsa ja pyhyyteensä, olemme kasvaneet häneen. Juuremme ovat Jumalassa. Olemme saaneet uudesti syntyä Jumalan rakkauden hengestä. Hänen sanansa elää meissä. Olemme vapaita ja vapautettuja. Se, että risti tekee työtään meissä, ei tunnu aina hyvältä. Ei Jeesuksestakaan tuntunut hyvältä, kun häntä ruoskittiin ja hänen kätensä ja jalkansa lävistettiin. Hän kärsi. Koska Kristus on kärsinyt lihassa, niin ottakaa tekin aseeksenne sama mieli, sillä joka lihassa kärsii, se lakkaa synnistä, ette te eläisi tätä lihassa vielä elettävää aikaa ihmisten himojen mukaan, vaan Jumalan tahdon mukaan. 1. Pietarin kirje 4, 1 ja 2. Emme saisi hakeutua nautintoihin. Olemme liian mukavuuden haluisia. Meistä on tullut pehmoja. Meidän tulisi pyhässä pelossa kääntyä Jumalan puoleen ja syttyä Jumalan tulesta. Meidän tulisi ottaa vastaan Pyhän Hengen öljyä ja iloita Herrassa. Jos meiltä puuttuu Pyhän Hengen öljy, niin olemme hyödyttömiä Herran palvelijoita. Silloin kun pimeys laskeutuu, niin vaeltamiseen tarvitaan valoa. Jos meillä ei ole öljyä, niin meillä ei ole myöskään valoa. Saakoon Herra täyttää öljyastiamme ja antaa meille tulensa. Evankeliumi ei etene ilman Pyhän Hengen voimaa ja voitelua. Enkelit taivaassa iloitsevat yhdenkin ihmisen kääntymisestä Jumalan puoleen. Saakoon Jumalan tuli syttyä Suomessa ja saakoon väkevä herätys pyyhkäistä yli koko Euroopan. Meidän on sitä varten muututtava. On luovuttava itsekeskeisestä ja hekumoivasta elämäntyylistä. On altistettava itsensä Jumalalle sekä hänen palvontaansa ja johdatukseensa. Meidän on seurattava Jeesusta. Käännä katseesi Jeesukseen. Hän on Herra. Astu sisälle siihen elämään, johon Jumala on sinut tarkoittanut. Isää voit lähestyä vain hänen poikansa Jeesuksen kautta. Ei ole muuta tietä. Kyse ei ole siitä, että elätkö ikuisesti, vaan siitä, että missä elät ikuisesti, taivaassa vai helvetissä. Armoa on se, jos
pääsemme perille taivaan kotiin. Jumalan armoa saamme kokea jo nyt ajassa. Herran kirkkaus on kuitenkin jotain vielä sitäkin enemmän. Saakoon Jumala puhdistaa meidät tulellaan. Usko Herraan Jeesukseen. Aseta täysi luottamuksesi häneen. Tee parannus. Sinun on hylättävä syntisi ja käännettävä selkäsi maailmalle ja sen ruhtinaalle. Tee parannus. Se on mielen muutos. Se on kääntyminen Jumalan puoleen. Älä jää horjumaan kahden tien vaiheille, vaan anna koko elämäsi Jeesukselle Kristukselle. Ota hänet heti miten vastaan. Kumpa seurakunnat saisivat myös Euroopassa täyttyä uusista uskovista. Meidän on herättävä. Näin näyn, jossa oli kirkon kellotorni. Oli yö. Kello näytti lyövän kovasti, mutta ääntä en kuullut. Jumala puhuu useilla tavoilla, myös näkyjen kautta. Jeesuksen paluun hetki ei ole vielä tullut, mutta se lähestyy. Nyt jos koskaan uskovaisten on herättävä valvomaan. Lähetyskäsky on vielä voimassa. Ja tämä valtakunnan evankeliumi pitää saarnattamaan kaikessa maailmassa todistukseksi kaikille kansoille, ja sitten tulee loppu. Matteus 24:14 evankeliumista. Kumpa Jumalan tuuli saisi jo puhaltaa täyteen roihuun herätyksen tuleen. Meille on annettu tehtävä, jolla on merkitystä ikuisuuden kannalta. Jumalan rakkauden ajamina meidän tulisi tehdä evankeliumin työtä. Emme saa väsyä turvaamasta Jumalaan. Kun seuraamme hänen johdatustaan ja olemme kuuliaisia, niin saamme siunauksia ja voittoja. Kumpa evankeliumin voittoisa sanoma saisi levitä kaikkialle maailmaan. Kumpa sanoma siitä, miten Jeesus mursi synnin vallan Golgatan keskimmäisellä ristillä, saisi valloittaa koko luomakunnan. Mennään eteenpäin vielä yksi jae Paavalin kirjeestä galatalaisille 2. luvusta jae 21. En minä tee mitättömäksi Jumalan armoa, sillä jos vanhurskaus on saatavissa lain kautta, silloinhan Kristus on turhaan kuollut. Jumalan armo on yleinen, mutta se täytyy omistaa henkilökohtaisesti uskolla. Emme tule vanhurskaiksi lain kautta. Jos niin olisi, silloin Kristus olisi turhaan kuollut. Paavali paljastaa yhden tärkeän merkityksen sille, että miksi Jeesus kuoli ristillä. Hän kuoli, jotta Jumala armahtaisi meidät ja tekisi meistä vanhurskaita. On vain jumalattomia syntisiä ja armahdettuja syntisiä. Se, että luulee tulevansa vanhurskaaksi lakia noudattamalla, mitätöi Jumalan armon. Jumala kuitenkin armahtaa sinut. Hän tekee niin poikansa ristinkuoleman ansiosta. Uskoessasi Jeesukseen sinusta tulee vanhurskas. Jumala antaa sinulle voimaa olla tekemättä syntiä. Hän johtaa sinut armoonsa ja pyhyyteensä. Muutos on välttämätön. Synnistä sinun täytyy vapautua jo täällä ajassa. Usko ja parannuksen teko ovat kuin saman kolikon kaksi puolta. Paavali korostaa armon perustetta eli Kristusta. Ilman Jeesusta uskolta puuttuu kohde. Usko Jumalan olemassaoloon ei vielä sinua pelasta. Sinun täytyy syntyä uudesti ylhäältä. Johannes 3:7 evankeliumista. Paavali korostaa kirjeessään galatalaisille sitä, ettemme tule vanhurskaiksi lakia noudattamalla. Paavalin kirje on taistelemista evankeliumin totuuden puolesta. Uskosi ei kannattele Jumalaa. Hän pysyy Jumalana
uskoit häneen tai sitten et. Jumala ei ole riippuvainen meidän uskostamme. Pelastumme yksin armosta, uskon kautta, Kristuksen tähden, niin kuin kirjoitettu on. Jokainen vastaa itse sydämensä tilasta Jumalan edessä. Toisen usko ei voi sinua pelastaa. Uskomalla Jeesukseen syntiesi sovittajana pelastat vain itsesi. Usko on henkilökohtainen asia, mutta se ei ole yksityisasia. Meidän tulee levittää ilosanomaa Jeesuksesta kaikkialle maailmaan. Uskonto on suuri mahtitekijä tässä maailmassa. Uskonnolliset kuvittelevat olevansa lähellä Jumalaa. He luulevat pelastuvansa omilla teoillaan. Meissä ei kuitenkaan ole mitään hyvää itsessämme. Jos jumalattomassa olisi vähänkin hyvyyttä, niin Jumala tekisi väärin tuomitessaan hänet. Kelpaamme kuitenkin Jumalalle hänen poikansa uhrikuoleman ansiosta. Saakoon sydämemme tulla pestyiksi Jeesuksen verellä puhtaaksi kaikesta omavanhurskaudesta. Saakoon Jumala johtaa meidät armoonsa ja pyhyyteensä. Päästäksesi Jumalan kirkkauteen taivaassa, sinun täytyy ensin tulla osalliseksi hänen armostaan täällä ajassa. Saakoon Isän Jumalan mielisuosio levätä ylläsi. Saakoon Herra henkensä kautta johdattaa sinua oikeuden ja vanhurskauden polulla. Älä anna minkään eksyttää sinua. Ole valmis uskon tekoihin, jotka ovat Jumalan vanhurskauttavan armon seurausta, sen hedelmää. Ole valmis. Altista itsesi Jumalan sanalle ja Jumalan hengelle. Astu Jumalan suunnitelmaan. Kulje Jeesuksen läsnäolossa kohti taivasta tämän pimeän maailman läpi. Aamen.